hitto? Terve äiti. Hei kulta, mistä olet? Kuule, mä oon vähän miettinyt, mitä sanoisit, jos olisit yhtä nättis kuin äitis? No joo, se olisi kiva. Joo, minä vähän ajatellut, että pistettäis tuo sun naamas ihan nyt uuteen uskoon. Okei, se on Varattais aika niinku ihan kaulusleikkauksesta. Okei, se on pakko, jos sinä haluat. Hyvä. No niin, hyvä herrasväki. Täällä meillä on seuraava potilas. Olemme kokoontuneet tänne iloiseen tapahtumaan. Hoitajahanskat. Kiitos. Toinen. Kiitos. Ja eiköhän aloittaa. Oi. Meneekö tää oikein? Kuvan mukaan pitäis mennä? Mut se ihan Ratti. Anna ratti. Oi, nyt se vuotaa. Nyt se vuotaa. Sitten seuraava, mennä sieltä se. Pitäis ruokaa. Onks kaikki halunnut? se ihan varma. Tuolta se pitäis näyttää. Kokeillaan. Tosta vähän hiusnoja. No nyt. Oikein nätti. Sakset. Side. Et sä tiedä mitä side on. Onnistuukohan tuo ihan varmasti? Täältä tulee verta. No mitä tehdä? Verta. Muistaa, että sidotaan tää, kun tää on ohi. Sitten eiks korvaleikkaus kuulu tähän? Ei tainnut kuulua. No se meni. Tää on tuosta vähän. Pitikö mennä tänne? Oliks tää jotain? Ei, Tää oliks tää jalkaleikkaus? Mikä tää on? Mikä tää on? Kuuluuks tää aloitteessa? Onks tää tarpeellinen? Epäilen. Pistä roskiin. Ei kerrota kenellekään. Ja siellä. Missäs mun siitä sitten vielä? No niin. Korvaan laitetaan 1 teippi. Leukaan 1 teippi. Eiköhän tää ollut tässä. No entäs täällä vaan voi perhana? Mitä nää on tehnyt? Kaikki tänne päin katsomaan friikkiä. Ei oikeesti mikä tää on menossa? Täällä on tällainen friikkishow menossa. Haluan nähdä heti. 50.